Tervetuloa Asian ydinohjelman pariin. Olen päätoimittaja Jaanus Putkonen. Vuosi on vaihtunut ja kolmanneksi tähän vuodenvaihteen keskustelusarjaan asiaohjelmien jatkoksi niin keskustellaan erään hyvin rohkean suomalaisen ajattelijan ja ammattilaisen lääkäri Antti Heikkilän kanssa. On suuri ilo ja kunnia keskustella miehen kanssa, jonka edesottamuksia on vuosien ajan seurannut ja oppinut arvostamaan ja kunnioittamaan sitä rohkeutta, jonka totuuden puolustaminen asioissa kuin toisissa meiltä suomalaiselta patriootilta vaatii. Tervetuloa Asian ydinohjelman pariin, Antti Heikkilä. Kiitos, joo. No ihan mielenkiintoista olla mukana ja mun täytyy nostaa sulle hattua, että tämä on niitä ainoita kanavia, missä puhutaan toisenlaisia asioita, mitä media yleensä Suomessa ja sehän on oikeastaan surullista, että se niin kuin keskustelu on tapettu Suomesta, että ei niin kuin enää keskustelu vaan yhden linjan esityksiä ja ei ole mitään vastakkaisia aseteita niin kuin saa sallita ja noin poispäin. Yritetään nyt keskustella tässä sitten toisenlaisista asioista. Vuosi 2023 oli aikamoinen löylytys. Suomi liitettiin Naton sotilasliittoon. Ylikuolleisuus on huutanut Hoosiannaa jo kesästä 2021 lähtien. Kova sotapropaganda, kaikenlainen agendavetoinen toiminta on jatkunut tiiviisti ja sitten aina huipentuen tuonne joulukuulle, jolloin sitten nuijittiin, allekirjoitettiin Washingtonissa DCA-sopimus Yhdysvaltojen kanssa. Koko vuotta on siivittänyt hyvin voimakas Venäjän vastainen ja venäläisvastainen propaganda. Ei varmaan päivääkään ole mennyt, etteikö jokin Ilta-Sanomien ja Iltalehden lööppi huuda, kuinka paha Putin on ja kuinka salakavalasti Venäjä suunnittelee Suomen tuhoa. Lyhyesti vuodesta 2023, miltä se on näyttänyt Antti Heikkilän silmissä? Kyllä se aika surulliselta on näyttänyt, että oikeastaan järkyttynyt, että tuommoista voidaan tehdä ja koko NATOon liittyminenhän oli pelleilyä, että eihän siinä olisi pitänyt keskustella laajemmin ja eduskunta päättää. Toisaalta en mä nyt näe, että eduskunta päättää enää mitään, mutta että nämä kehitykset on niin kuin aika vaarallisia ollut. Sitten on toinen asia niin kuin siinä, niin että ei Venäjä ole millään tavalla Suomea uhkailu eikä mitenkään osoittanut sitä, että se on vaan luotu se Suomessa semmoinen näkemys, että Venäjä on tulossa sieltä yli tai jotain tämmöistä. Mitä mä oon ymmärtänyt, niin Venäjän niin kuin, tarkoitus on vain suojella omia rajojaan ja omaa turvallisuutta ja eikä silloin minkäänlaisia ekspansio-ideoita enää missään. Että tämä on vaan jostakin tuotu tämä ajatus Suomeen. Sillä tavalla mä oon niin kuin ollut kiinnostunut noista asioista, että jos katsoo niin kuin miten talvisota alkoi, niin kuin historiasta, niin sehän oli ulkoministerin sota siis. Oli samanlainen tilanne, että Venäjä oli paha, tai siis Neuvostoliitto oli paha. Ja silloin niin Neuvostoliitto halusi vuokrata noita saaria, tommosia, kun ne tiesi, että Hitleri tulee sieltä jossain vaiheessa, niin tämä Suomenlahden saari. Niin tämä Erkko, joka on Hesarin perustaja, niin kieltäytyi millään tavalla olemassa yhteydessä venäläisten, tai siis neuvostoliittolaisten kanssa. Ja siitä sitten seurasi talvisota. Ja nyt meillähän on samanlainen tilanne, että ei Suomen hallitus halua millään tavalla keskustella venäläisten kanssa, että mistä tässä on kysymys. Ja meillä on ulkoministeri, joka kieltäytyy edes kättelemästä Lavrovia, aika naurettavaa. Et mun mielestä tässä vaiheessa, jos milloinkin pitäisi
suomalaisten mennä Moskovaan neuvottelemaan, että missä mennään. Että tämähän on selvä semmoinen tavallaan suomalaisten sodanjulistus, kun kieltäytyy keskustelusta. Siis tämähän on järkyttävää, että ihmiset ei niinku ymmärrä, se on niinku median luonut semmoinen hysteria, sehän oli silloin viime sodan aikana samanlainen. Sinne vaan Uraliin kaikki ja tällaista, ja miten siinä sitten kävi, ei se mitenkään hyvin. Ja silloinkin luotettiin niinku ulkopuoliseen apuun, saksalaiseen apuun, ja nyt sitten uskotaan Amerikan apuun, ja jos nyt katsoo tuonne maailmalle, niin ei Amerikka ole ottanut ketään, tuhonnut vaan maisemat ja häviää pois. Ja nyt ihan mitä niin katson Ukrainasta, niin se on lyöty se Ukraina, ja amerikkalaiset on lopettanut rahan jakamisen sinne, aseiden toimittamisen ja häipyvät sieltä. Kaikki on keskittynyt nyt Israeliin, että se on niin aika erikoista, että mitä jos Suomessa nyt tapahtuu, mikä todennäköisesti tulee tämmöinen konflikti, niin mitä ne amerikkalaiset tekee, ei mitään. Tuon kokemuksen jälkeen, mitä mä niin ainakin olen tässä nähty. Se Ukrainan konflikti, ihmiset pitäisi vähän lukea enemmän historiaa ja ymmärtää, mistä siinä on kysymys, niin sitten niin julistetaan Venäjän niin yllättäen kaiken viholliseksi ja luodaan tämmöinen tilanne. Koko tämä homma, mitä Suomessa on ja Euroopassa ja lännessä ollut, niin se on ihan idioottimaista. Niin se on niin fasismia, jossa on semmoisia myyttejä. Esimerkiksi ilmastomyytti, pelotellaan ihmisiä, sillä ei mitään tieteellistä todistetta. Halutaan tappaa lehmät, koska niiden pieru niin tuhoaa ilmakehään ja kaikkea tällaista. Ja kun lääkärin, joka minua kiinnostaa niin ravinto, niin kaikki tämmöiset ravinnonlähteet halutaan tukkia. Vaan sen takia, että joku yksi mies, Bill Gates, saisi tehdä keinolihaa niin kuin meidän syötäväksi. Tämmöistä. Ne kaikki kuuluu yhteen. Tämä on niin kuin semmoinen suuri niin kuin hämmennyksen soppa, jossa niin kuin voidaan vetää hatusta mitä tahansa. Ja mitä nämä esimerkiksi sitten nämä woke-kulttuurin tämmöiset seksuaali-ideat, niin kuin, että kyllä mä nyt lähden siitä, että biologisesti on nainen ja mies, eikä sillä ole mitään, mutta käyttäytyminen seksuaalisesti voi olla mitä tahansa. Ja kaikki menee läpi. Kaikki, ne uskotaan, niistä tulee niin kuin virallisia totuuksia. Niin yrittää sitten tavallinen ihminen katsoa, että missä mennään ja mikä täällä on niin kuin se juttu tai mihin mennään. Mä niin kuin näkisin sen niin kuin sillä tavalla, että Yhdysvallat on niin kuin romahtamassa. Sehän on ihan niin kuin, ja se yhteiskunta on niin kuin sekaisin ja kaikkea siihen liittyy. Mä tuossa luin, että siellä on niin kuin rajan yli tullut niin kuin tämmöisiä pakolaisia tai maahanmuuttajia ilman passia, niin niitä on noin 10 miljoonaa nykyään siellä. No jos ajatellaan, että ne on kaiken näköistä sakkia siellä, niin mitä ne saa aikaan. Ja se talous on romahtanut. Eihän ne enää pysty niin kuin hallitsemaan öljykauppaa ja tämmöistä. Ja sitten mä niin kuin aika paljon seuraan sitä Yhdysvaltain tilannetta, koska mä olen siellä käynyt. Ja sitten noita kahta militaariasiantuntijaa, tämä Scott Ritter ja Doug McGregor, joka on niin kuin oikeastaan se huippu. Sehän on niin kuin Valkoisen talon niin kuin tämmöinen sotilasasianeuvoja, äärimmäisen fiksu, kultivoitunut ihminen, ymmärtää kaiken. On kiva kuunnella häntä, kun hän tietää kaiken Euroopasta. Hän niin kuin sanoi siitä, että niin kuin tästä Suomen tilanteesta, se oli ihan viikko sitten, mitä hän sanoi. Se on hyvin hän sanoi suoraan, että se on vaarallista ottaa amerikkalaisia Suomeen. Ne tuo mukana ohjukset ja siitä se tulee se konflikti sitten Venäjän kanssa. Että tavallaan hän niin kuin antoi ymmärtää, että se on niin kuin sodan julistus Venäjän suuntaan. Se olisi hyvä jokaisen tietää sen. Toi fasismin myytti, minkä mainitsit tuossa, ja nationalismin myytti, sen on täällä maailmalla, patriottisessa maailmassa oppinut tavallaan erottamaan, että tätä myytteihin perustuva valta symboliikkaan ja erilaiseen
myyttiseen ylivaltaan. Ja sitten toisaalta niin patriotismihan perustuu rationalismiin. Ja venäläinen maailman, esimerkiksi politiikka, niin se on hyvin rationaalista. Niin se oli kommunismin aikana rationalistista ja rationalistisuuteen perustuvaa, mutta ennen kaikkea tämän Venäjän itsenäistymisen jälkeen ja nykyisessä Putinin johtamassa multipolaarisessa maailmankuvassa, niin pragmaattisuus hallitsee. Ei myytit, vaan käytännönläheiset asiat, ihmisiä lähellä olevat asiat ja niiden kautta päätöksenteko. Ja siinä on kaksi hyvin erilaista lähestymistapaa. Kun niin kun tätä maailman kahtiajakoa katsoo, ja tietysti kiinnostaa niin kun Antti Heikkilän ajatukset niin lääkärin ja kansanterveyden kannalta, niin minkälainen tämä 2000-luku on sun silmissä Suomen kansanterveyden ja ihan huipentuen näihin viimeaikaisiin tapahtumiin, niin jonkunlainen näkemys siitä näkökulmasta? No, mun mielestä se koko länsimäinen terveydenhuolto on niin kuin romahtamisen partaalla. Ja mä olen vuosia jo siitä kirjoitellut niin, että kaikki se semmoinen tutkimus tai tiede, niin se on hyvin valikoivaa. Ne on totta niin kuin lääketieteessä, mistä tulee pilleriä tai bisnestä, niin ne on kaikki. Mutta joku muu, joka haittaisi vaihtoehtoa, niin se on sitten huuhaa. Että se rakentuu tällä tavalla, että se on hyvin korruptoitunut, se on koko järjestelmä. Ja sitten nämä niin kuin kulkee rinnakkain, tämä ravitsemustiede, joka mä en niin kuin puhu edes tieteessä, niin kuin ainakin tieteentutkijat puhuvat, että se on ravitsemusmarkkinointi eikä mitään muuta. Ja sitten lääketeollisuus, koska nyt tämä ravitsemus, mitä tarjotaan ihmisille, se on roskaa. Se tekee ihmiset sairaiksi. Ja esimerkiksi niin kuin ylipaino, eihän se tarvitse katsoa kadulla, kun joka toinen on sellainen superläski. Ja diabetekset hyppii seinille kaikille taivaisiin, niin kuin, että kaikki tuommoinen on suora seuraus väärästä ravinnosta. Ja sitä sitten hoidetaan lääkkeellä, koko ajan lykätään uusia. Esimerkiksi jos ajatellaan diabetes, kakkostyypin diabetesta, niin se on väärän ravinnon seuraus. Jos sä muutat sitä ravintoa, sä toivut aivan varmasti. Mutta nyt lääketeollisuus tarjoaa pillereitä, jotka niinku muuttaa vain niitä oireita, pienetään niitä oireita, vaikuttamatta itse siihen tilanteeseen. Ja me ollaan tämmöisessä. Jos sä sitten kirjoitat siitä, niin sä saat koko median kimppuun. Mä kirjoitin sen lääkkeetön elämäkirjan just tältä pohjalta ja mä sanoin vaimolle, että nyt täytyy hankkia luotilivit, että on sen verran kovaa kamaa. Ja siitähän tuli aika monen hyökkäys 2-3 vuotta, niin mä olin keikun niin semmoisessa löysässä hirressä, niin kuin Ylen iltauutiset, Hesari, kaikki oli ihan roskaa, siis väärennettyä tietoa. Silloin mä tiesin, että tästä niin kuin alkaa tulla jotain muuta. Ja sitten tuli tämä korona, joka nyt mä kuulun semmoisen lääkäriryhmän, kansainvälisen lääkäriryhmään, että se on myös vedätys. Esimerkiksi sitä virusta ei ole ollenkaan eristetty. Ja ne piikit, mitä ihmisillä annetaan, ne on hengenvaarallisia. Nyt on ihmisistä tämä kokonaiskuolleisuus lisääntynyt niin kuin tämän rokotepiikin jälkeen eikä ennen sitä. Et se oli aika erikoinen niin kuin tämä virus, että joka talvihan meillä on influenssa. Influenssavirus tulee muodossa tai toisessa ja se nyt aiheuttaa tietynlaisia kuolemia, niin kuin varsinkin ikääntyvillä ihmisillä. Niin tähän koronaan liittyy semmoinen samanlainen piikki, kun se niin kuin virallisesti ilmoitettiin, että se on korona. Mutta se oli aika erikoista, että influenssavirus katosi kokonaan maailmasta. Niin voi kysyä, mikä se oli se virus. Että se on kaikki manipuloituu se tieto, että sitä ei ole niin kuin koronavirusta ei koskaan eristetty, vaikka sitä puhutaan erillä tavalla. Niin kuin. Se on niitä SARS-viruksia tai niin kuin muualla, mutta että, niin kuin epidemian kannalta se oli ihan tyypillinen tämmöinen influenssapiikki ja
sitten aloitettiin antaa näitä piikkejä ja sitten alkanut kuolleisuus nousee ja se nousee koko ajan. Ja niin kuin jokainen on nähnyt niin, että urheilijoita kaatuu kentälle ja lehdet on täynnä sitten kirjoituksia, että kuoli yllättäen ja ynnä muuta. Siinä on semmoinen tietty semmoinen systeemi, että nämä piikit aiheuttaa ensisijaisesti niin kuin verisuoni sydänperäisiä ongelmia, niin kuin sydäntulehduksia. Ja ne sydäntulehdukset on sellaisia, että kun sä treenaat paljon ja tulee adrenaliini vereen, niin se sitten pysähtyy. Ja ne on niitä urheilijoiden kuolemia. No sitten kun mennään vähän matkaa eteenpäin, niin tulee syöpä, koska siinä piikissä on tekijöitä, jotka vaikuttaa elimistön omaan kykyyn säädellä niin kuin solujen tasapaino. Soluissa on nimittäin mekanismi, joka niin kuin säätelee, että ne pysyy terveenä eikä muutu syöpäksi. Niin se sekoittaa sen, ja nämä turbosyövät on nyt tullut. Ja sitten tulee immuniteettihäiriö. Et kun puhuttu AIDSista, niin se on niin kuin immunikato. Tämä piikki tuhoaa T-solut. Eli meillä on niin kuin aikamoinen rypästä setel edessä. Tämä on tässä niin kuin, joka on peitetty ja siitä edes puhuta, eikä niin kuin millään tavalla. Ja kaikki näitä lääkäreitä vainotaan ympäri maailmaa, jotka puhuu tästä asiasta. Mutta että niin kuin mä niin kuin sitä mieltä kyllä. Saanko mä tohon tarttua? Eli kun tämä niin kuin tavallaan tuli sen aika, että on pakko myöntää, että nämä kriittiset kaltaisesti lääkäreiden, siis se joukkohan on tuhansia ja tuhansia asiantuntijoita, mutta ihan korkeimmalta mikrobiologian huipulta, jotka varotti tulevasta, ja sitten kun se alkoi konkretisoitumaan juuri varoitetulla tavalla, niin silloin tuolla marraskuussa 2021, kun ne tunnusluvut oli niin kuin todellakin niin kuin näytti, että juuri niin on käynyt, kun varoitettiin, niin silloin alkoi tämä eskalaatio, tämän Euroopan turvallisuuden eskalaatio. Venäjä pyrki esittelemään turvallisuussopimuksen estääkseen sen Euroopan konfliktitilanteen eskaloitumisen, ja NATO ja Länsi sanoi, että ei mitään neuvotella Venäjän kanssa, ja ne naureskeli käytännössä Lavrovin ja Putinin ulos kaikista neuvottelupöydistä. Ja silloin mä rupesin itse silloin loppuvuonna niin aktiivisesti varoittamaan, että sotaeskalaatio lähestyy, ja kun mä näin sen syyn siihen, että tämän korona-agendan niin kuin se järkyttävä ja katastrofaalinen seuraus oli räjähtämässä niin kuin näpeille, ja räjähtikin näpeille, niin sitten tuli eskalaatio meillä yhtäkkiä rintamalinja paukahti täyteen lännen tukemaan suurhyökkäykseen 17. päivä helmikuuta, ja viikko myöhemmin Venäjä tuli meitä tänne Donbassiin auttamaan ja torjumaan sitä ukrainalaisten aloittamaa hyökkäystä, eli suorittivat interventio. Niin sillä päivämäärällä, se 24. päivä toista, niin hävisi korona Suomen mediasta, kun veitsellä leikaten, ja tilalle nousi paha Putin, ja esitettiin, että Venäjä on hyökännyt Ukrainaan, vaikka käytännössä he tuli auttamaan sotaan käyvään maahan. Viittisitkö kommentoida pikkasen tätä ajatusrakennelmaa? No, mä oon niin kuin miettinyt, että nämä kaikki kuuluu samaan pötköön. Että lännestä tämä virusidea on tullut. Niin kuin, ja se on yksi, millä on niin kuin hajotettu ihmisten niin kuin mieliä ja luotu pelkoa, ja sitten on helppo tehdä toi, ja sitten se Putin on se paha siellä, kasku esyttäneet sitä häntä niin kuin viruksen levittämisestä, mutta nyt on aika mielenkiintoinen tilanne. Se on todella, että Ukraina on lyöty. Se on hurjat tappiot. Siellä oli yli 500,000 kuollut niitä ihmisiä tai sotilaita. Ja se on, niin kuin ainakin McGregoria niin kuin sanoi, että se on niin kuin loppu. Ja sitten ne on siirtynyt sinne Israelin hommaan nyt, niin aika mielenkiintoista nähdä, että sitten alkaa nämä piikkiongelmat tulee esille ja koko tämä paljastuu, ja Suomikin pitäisi herätä nyt, että miten siinä käy, kun lännen kanssa rupeaa tekemään sotia.
Sehän on ihan karmea tulos, niin kuin toi Ukraina. Kyllä nämä kaikki kuuluu samaan. Jos sitten ajatellaan kaikki tämä ruoka, mitä nyt sekoittaa ja lehmät pitäisi tappaa ja ilmasto päällä, niin ne on kaikki samasta lähteestä. Ja se, mikä on niin kuin just tässä, niin kuin, jos puhutaan vielä tuosta fasismista, niin että sehän on keskittynyt pienelle joukolle se vallankäyttö. Parlamentti on sellainen, että se nuijii kaikki läpi, kun se on sovittu. Suuryhtiöt hallitsee ja sitten nämä myytit hallitsee. Ollaan vokeja, ilmasto ja kaikkea tällaista. Kyllä mä niin kuin sitä on aina pitänyt arvossa tätä venäläisten pragmatismia. Että sehän näkee nyt niin kuin tämän sodankin aikana, niin että kuinka ne on toiminut. Niin kyllä se aika hurja sota, kun ne on, että niillä on saatu kasaan niin kuin, ja noin. Ja sitten niin kuin se venäläisten, niin kuin, kun aina puhutaan venäläisten sielusta, niin se on niin kuin aika erikoinen. Ne on aika kovaa sakkia, että sitä ei niin kuin ymmärretä, että ne menee äärimmäisyyksiin sitten, kun on tilanne sellainen, että siinä missä lännen pojat juoksee karkuun, niin nämä tulee perässä. Mä otan kopin tuohon, koska siis puhuit tuosta ylipainosta ja kansanterveyden, niin kuin tästä porukka näyttää niin kuin hillomunkeilta, niin miten semmoisella porukalla sitten tämmöistä jäntävää venäläistä väestöä vastaan, jolla on kuitenkin, onhan täällä toki niin kuin vanhemmassa väestössä, kun ne on niin kovasti ruokakeskittynyttä ja kulinaristista tämä venäläinen kulttuuri, niin ne kyllä lihoo sitten vanhemmiten, mutta sanotaan noin, että tuonne 40 asti, niin kyllä niin selkeästi niin kuin valtaosa, vain pieni prosentti on ylipainosta, että jos ihan katsoo tämmöistä, mihin on tottunut katukuvaan täällä Donbassin alueella. Toki Venäjän suurkaupungeissa varmasti tilanne on toinen, mutta kyseessä on suurvalta, niin sinne mahtuu kaikenlaista. Mutta Suomessa ei mahdu kaikenlaista, sinne mahtuu yksi pieni 5-miljoonainen kansa, jolla on suuri ylipaino-ongelma, niin miten se lääkärinä, jos ajatellaan, että Antti Heikkilä kutsutaan palvelukseen suorittamaan palveluskelpoisuustutkimuksia, niin minkälaisen ennusteen annat tässä tilanteessa Suomen puolustusvoimalle? Kyllä, eihän niistä ole mihinkään, jos siitä on jokunen vuosi, kun mä luin, että se porukka, kun tulee niin kuin asevelvollisena sisään, niiden kunto on niin heikko, että ne tekee sen Cooperin testin kävellen. Niin se on, niin voit kuvitella, että mihin se johtaa. Niin kuin, ja siellä on kuule Siperian sudet vastassa, kuule. niin ei siinä ole mitään chanssia, niin kuin, että se on niin kuin, tuossa, kun me ollaan tuolla pohjoisessa niin kuin kesällä, niin oltiin Rovaniemen asemalla, lastattiin autoon junaan ja siihen tuli sitten Oulusta juna, joka oli sitten tuo asevelvolliset siellä Rovaniemen varuskuntaa, kun katsottiin, ne oli kaikki semmoisia lapsia. Ei niistä, siis voi kuvitella, että ei niillä ole mitään muuta kuin kännykkä ja se koko elämä semmoisessa pienessä piirissä ja ylipainoisia ja en tiedä. Et siis toihan on, mitä niin kuin toi Scott Ritter varsinkin on puhunut ja myös Gregor, kun tämä Israelin armeija, niin se on niin kuin osoittautunut, että se on hirveän heikko, kun sehän kanssa perustuu asevelvollisuuksiin. No hyvin nuoria, niillä ei ole mitään kokemusta niin kuin sodasta eikä näin, niin ne on saanut pahasti kuonoa siellä, mutta eihän niin kuin media kerro sitä, mutta samaa niin kuin koskee näitä maita, niin kuin Suomea ja muita, jos on asevelvollisuusarmeija. Ja se on yksi iso kysymys, niin että jos noin nopeasti vedetään Suomi NATOon ja sitten sä oot asevelvollinen, niin sähän oot vannonut vaan puolustua Suomea eikä NATOa. Et siis koko asevelvollisuusarmeija pitäisi purkaa sitten, että se on jotain ammattilaisia, jos me ollaan NATOssa. Se on ihan härskiä, väärin tehty niin kun
tavallisia ihmisiä kohtaan. Periaatteessahan se on siinä, että kun sä oot Natossa, voidaan lähettää minne vaan jonnekin sotimaan, kun mikä Nato päättää taas käydä sotaa. Niin kyllähän niin kuin ihmisten mieli on varautunut siihen, että sä puolustat vain Suomen maaperää. Ne puhuu jo siitä, että suomalaiset pitää mennä Baltia ja minne tahansa sitten puolustaa, kun suuri Venäjä tulee ja ottaa omansa. Jengi ei tajua sitä, että ei venäläisiä kiinnosta yhtään tippaa. Siis, mä muistan silloin, siitä on jo vuosia, kun vastaanotolla mun kävi pääesikunnasta yksi Eversti. Silloin oli joku kireä tilanne, mä en muista enää mikä se oli, mutta puhuttiin näin tästä, että miten tämä sota mahdollisesti olisi Venäjän ja Suomen välillä. Niin se sanoi suoraan, niin, että kuule, ei ne tänne tule. Tämä on niin vittumainen kansa, ne haluaa sitä ottaa takaisin. Sanoi, että kato. Mulla on jäänyt aina mieleen se, niin, että nyt se tulee mieleen, niin se oli todella fiksu kundi. Se tajus, mistä nämä on. Ja niin kuin siis koko Suomen suunta, niin miksi ne tulisi Suomeen? Koska hän se on mitään, se on tyhjä maa. Mieluummin menee sitten etelään, missä on Puolat ja muut, ja jos ne menisi venäläiset. Mutta eihän ne mene, minne ne hittoviakään on saanut kondekseja ja kaikkea, mitä ne niin oikein niin lähtisi sotimaan. Mutta että joka tapauksessa, niin kun me palataan tuohon terveysasiaan, niin se on jo pitkään niin kuin huono. Siis ollut, johtuen siitä korruptiosta, mitä lääke- ja ruokateollisuus kohdistaa tähän terveydenhoitoon. Ja tämä oli nyt niin kuin huippu, tämä koronavedätys ja niin poispäin. Ja nämä kuuluu kaikki yhteen kyllä. Ja jos vetää niin kuin lankoja, niin ne voit mennä, se on siellä Washingtonissa, ne miettii näitä asioita. Että yksi semmoinen aika erikoinen piirre nykymaailmassa on se, että miljardöörit hallitsee. Bill Gates sanoi, että koska tulee seuraava pandemia tai joku näin, hänhän maksaa WHO:n sinne yli 2 miljardia antaa vuosittain niin kuin rahaa. Ja se on niin kuin korvamerkittyä rahaa, joka kohdistetaan vain rokotuksiin. Ja siis hänen ajatuksensa on nämä piikitys. Ja mä kuulun semmoisia lääkärin näkemyksiä, että suurin osa niistä piikeistä on turhaa. Niistä ajetaan niin kuin haittaa vaan. Ja on tutkimuksia, joissa niin kuin rokottamattomat lapset on paljon terveempiä kuin ne, jotka on rokotettu. Ja ne on kunnon tutkimuksia, mutta nämä on vaiennettu. Ja se oli kanssa niin kuin sellainen tanskalainen proffa kuin Götze, jonka mä tunnen, niin hän otti kantaa niin kuin näihin influenssarokotteisiin ja noin poispäin, niin kenkää tuli yliopistosta. Siis niin kuin, tässä on ihan joku muu systeemi kuin ihmisten hyvä. Sori nyt vaan, että mä sanon sen. No, tähän keskustelun loppuun vielä tosi mielenkiintoisia paljon. Tuossa monta kun koppia haluaisi ottaa ja mennä syvemmälle. Toivottavasti tulee mahdollisuuksia tulevaisuudessa jatkaa keskustelua kanssasi. Hyvin opettavaista ja mielenkiintoista. 2003 meni, ja niin kuin sanoit, niin tässä on niin kuin tulevaisuuden kuva tälle alkaneelle vuodelle 2024 hyvin niin kuin epäselvä ja niin kuin täynnä kysymysmerkkejä, minkälaisilla, kun maailma ympärillä menee myrskyksi, niin minkälaisilla tämmöisillä lääkärin neuvoilla, ihan niin kuin puhutaan, mennään kuin yksilötasolle ja ihmiseltä toiselle, niin pidän sinua, Antti Heikkilä, Suomen ykköslääkärinä, ja olen koittanut neuvojasi seurata ja pitää itseni hoikkana ja koittanut, että ei lankeaisi näihin ylipainon vaikeuksiin ja muihin. Ne on ollut tärkeitä oppeja omassa elämässä eteenpäin, niin
anna lääkärin neuvoja pikkasen suomalaisille tähän tulevaan vuoteen. Niin, no, mun mielestä se olisi hyvin tärkeää, ettei anna pelolle valtaa. Koska tähän, jos katsoo tätä kuviota, niin tätä pelkoa on luotu ihan tarkoituksellisesti ja ihmiset on sen takia sekaisin. Ja pelko luo sitten stressiä ja se stressi aiheuttaa sitä, että sun immuniteetti huononee. Eli sä sairastut. Eli yksi semmoinen yksinkertaisin tapa, että heitä telkkari roskikseen ja äläkä lue päämedioita. Seuraa vaikka sun kanavaa. Ja netistähän löytyy kanavia, että sä saat niinku tarvittavaa tietoa, kun osaat vain kysyä, kyllä sieltä löytyy. Niin tämä olisi se tärkein puoli. Ja sitten toinen on niin, että ravinnon kannalta tee itse ruokas, älä käytä näitä valmisruokia ja sitten lopeta sokerin käyttö, koska se kanssa tuhoaa sun immuniteetti. Silloin sä saat hyvin paljon aikaa positiivista ja ihan pelkästään sillä. Eli sun elimistö rupeaa toimimaan, immuniteettijärjestelmä toimii, sun hormonitoiminta tasapainottuu. Siinä se periaatteessa on yksinkertaisuus on valttia. Mutta sehän on vaikeaa sitten, niin että niinku, se inhimillinen tukihan olisi parempi, jos on ystäviä, että voi niinku keskustella vapaasti toisen kanssa, mutta nykyään ei oikein tiedä, kun kaikki on toistensa kimpussa niin kuin oikein sopivasti saatu. Niin kuin, mä olen myös lopettanut niin kuin keskustelun, mulla on muutamia ihmisiä, joiden kanssa mä keskustelen, ja niin kuin sun kanssa, että se on turha niin kuin altistaa itseänsä niin kuin turhalle kiistelylle. Niin, ja sitten niin kuin, muistan, kun Vesa-Matti Loirilaulu on se laulu, että pistä pääkypärään, se on suojassa siellä. Eli jos tässä tiivistää, niin suojelkaa itseänne, ei siinä ole mitään. Mutta että niin kun, ettei anna sille pelolle valtaa. Ja lähtee, siis se yksi semmoinen niin kuin yksinkertaisin tapa niin kuin arvioida jotain uutista on se, että tavallisestihan niin kuin aidossa journalismissa haastatellaan useita ihmisiä tai mieluummin kahtakin tai kolme, jolla on eri mielipide asiasta. Mutta se on hävinnyt ihan täysin. Et kaikki ne jutut, joissa on vain yksi totuus, niin se on toimittajien tekemä. Sillä ei ole mitään tekemistä totuuden kanssa. Eli jos siitä puuttuu niin kuin se toinen näkökulma, niin se kannattaa heittää roskikseen. Ja siinä mielessä niin kuin, tuo on niin romahtanut tuo Suomen media, että ei ne edes osaa kirjoittaakaan. Se on mutta aika, mä asun Saksassa tällä hetkellä, niin kun mä katson Saksan mediaa ja sitten Suomen mediaa, niin nämä kansainvälisiä asioita käsittelevät uutiset on samoja, ne tulee samasta lähteestä. Aivan. Niissä ei ole mitään semmoista henkilökohtaista. Ranskassa on vähän niin kuin ne pistää periaatteessa vähän vastaan, mutta muuten se on ihan sama. Varsinkin Saksa on aika syvällä tuossa. Kiitoksia neuvoista. Tuossa olikin itse asiassa pieni ajatuksen tynkä, josta jo päätin ottaa vaarin tälle vuodelle ja kun siitä ideasta niin tulee realismia, niin annan Antti Heikkilä sulle tiedoksi, että kiitos ohjeesta ja tässä on tulosta. En paljasta sitä nyt, koska idea vaan välähti tuossa kuunnellessa mieleen. Tosi paljon kiitoksia keskustelusta ja hyvää alkanutta vuotta Antille ja toivon rohkeutta ja suojelusta tielläsi suomalaisen tulevaisuuden ja suomalaisen kansanterveyden puolesta. Kiitos kaikista, mitä olet suomalaisille elämäntyösi aikana tehnyt. Kiitos, joo. Tämä oli ihan mielenkiintoinen keskustelu. Toivottavasti siitä on apua ihmisille.